aloitteena. Sieltä kaivaa Granlund kiekon itselleen, tulinen laukaus lähtee ja kiekko on siellä. Oi, tuosta se pitäisi kyllä pistää jo maaliin. Siellä oli maalin edessä Jarkko Immonen tehopisteet. Laukaus lähtee, Fast torjuu siellä ja sitten kiekko putoaa sinne ja näin lähellä se on. Siinä on Janne Pesonen viimeisenä yrittämässä, mutta ruotsalaiset puolustavat maaliaan sananmukaisesti viimeiseen mieheen. Hyökkäys Pääjärven nopea kuti ja Pääjärvi yllättää Vehasen. Näin sen sitten nopeasti tulee, kun sieltä maalintekijä tulee. Hän yllättää Vehasen täydellisesti. Vehanen pudottaa polvilleen ja sinne yläkulmaan menee laukaus ja Ruotsi menee finaalissa 1-0 johtoon. Magnus Pääjärvi maalin tekijänä 1-0 johtoon. No niin, paina nyt mun kuvaa tosta Teamspeakista. Tai tuota nimeä. Saattaa olla, että se ottaa vähän jopa kimmoketta siitä Lasse Kukkosen mailasta, mutta niskalla siellä on Jarkko Immonen, eli sinne on koottu nyt tämmönen kokonaisuus pelaamaan ylivoimaa. Puoli minuuttia siis erää jäljellä. Erittäin tärkeä aloitusvoitto, Mikko Koivu ottaa sen ja sen jälkeen saadaan tilanne aikaan. Vielä ruotsalaispelaaja sulkee kiekon siellä alleen ja sitä sitten siellä miehissä kaivetaan. Ruotsalaispelaajat kaivivat sen pois sieltä omalta. Immonen kiekossa saa peränsä sinne sitten Rickard Wallin. Vielä kertaalleen päästään hyökkäämään. Immonen tulee hyökkäysalueelle, pistää sinne kiekon Mikko Koivulle. Koivu, häntä painaa Jimi. Ei tosta ole tehty mitään, kun ruotsalaiset on puolustaa. Ja siellä on 7 sekuntia päättämistä. Jarkko Immonen tulee siihen B-pisteen kaarelle ja ottaa kanunansa laulaa niin, että se kuuluisa helinä kuuluu jälleen ja tuleehan se sieltä vihdoin ja viimein. Ja Viktor Fast on yllätetty. Loistava Jarkko Immosen kuti. Ensin sinne leikkiin Mikko Koivu laitaan. Janne Pesonen siirtää kiekon Jarkko Immoselle. Ja katsokaa kuinka Kaasanen mies tulee sieltä esiin. Kylmän viileästi. Kädet eivät tällä miehellä tärise. Vaan veto lähtee. Ja siellä lepää. Peli on finaalissa 1-1. Jarkko Immonen hieno maali. Ja mikä parasta, se tulee 7 sekuntia ennen erän päätöstä. Ja Tuomo Ruutu, kukapa muu. Sitten keskialueella erittäin kova karvaus. Siinä on karvailsa Matias Sjögren. Nokelainen menettää kiekon, sitten painaa perään Pihlström tulee selkeästi esiin. Ja Pihlström loistava syöttö! No. Petteri Nokelainen iskee Pihlströmin loistopassista 2-1. Oi. Pihlström riistää kiekon ja tarjoaa Petteri Nokelaiselle. Ja MM-kisojen ensikertalainen rappaa ensimmäisen maalinsa tässä turnauksessa ja tekee kyllä makeaan paikkaan. 42-35 Petteri Nokelainen räväyttää täällä suomalaiskannattajat pois paikoiltaan. Vielä kerran kiekon siirto. Siinä jälleen loistava karvaus keskialueella. Katsokaa Pihlströmin syöttöä. Pihlström tarjoilee ja sinne naputtaa Nokelainen. Naputtaa yläpörsään niin, että helisee ja Suomi johtaa ottelua 2-1. 17 minutes left. Alku Pihlströmin jalat käyvät siinä kuin sillä kuuluisella entisellä sinisellä bussilla, jossa ei jalkoja ollut ollenkaan. Kapteeni Mikko oli sillä kuuluisella karkumatkalla. Se karkumatka pysähtyy kuitenkin ohilaukauksesta Daniel Fernholm ja sitten Juha-Matti Aaltonen riistää kiekon sieltä väellä ja voimalla. Ja Suomi painetta sinne ja sitten on kiekko! Kiekko maalissa 3. kerran peräkkäin ja Ruotsin puolustajille lyödään hirveää painetta tällä hetkellä. Sinne lyödään sellaista painetta, että kavereiden kädet tärisivät kuin ensimmäisillä treffeillä sillä nuorella miehellä, joka kyseli, että joko saa pitää kädestä. Niko Kapanen lyö 3-1. Toinen maali tässä turnauksessa ja Niko Kapanen lyö 3-1. Katsokaa mitä Fernholm tekee. Voi äiti sentään, kaveri tulee päälle, sitten tulee Komarov, sitten tulee Aaltonen ja sitten tulee Pavlov ja sitten tulee 3-1 Suomelle. Suomi johtaa 3-1. Oi. Ottaako Suomen voittoon, niin se on suurottelu sananmukaisesti koko leijonamiehistöltä. Tunnelma tiivistyy, kansa nousee seisomaan. The Finns are all happy and the Swedes are crying. Mutta peliaikaa siis 3.29 vielä jäljellä. Suomella aloituksessa Jarkko Immonen. Ruotsin aloittajaksi Louis Eriksson. Tedenby vaihtaa toiselle puolelle, koska oma hyvä laukauksen pomppukiekko, jonka jälkeen kiekko riistetään. Granlund tulee punaviivan yli ja pelaa niin kuin pitääkin. Pelaa Pesoselle. Pesonen painaa sinne ja Pesonen lyö loppuniikin. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. Nyt se on selvä asia. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. 3.19 ottelun 3. erää jäljellä. Mikään ei tule enää eteen. Kukaan ei tule enää
Janne Pesonen iskee 4-1. 56-41. Mikke Granlund tarjoilee Janna koko voimallaan, koko taidollaan, koko tahdollaan. Harhauttaa Viktor Fastin ja iskee Suomelle 4-1. 3.19 on peliaikaa jäljellä. Tämä on valtaisa joukkue. Tämä on valtaisa joukkue ollut tässä turnauksessa. Ja nyt se alkaa sitten saada sen lopullisen kiitoksen näkyä. Täällä painetta kestetään. 4-1, 17 minuuttia pelattu ottelun kolmatta erää. Ja Suomi ottaa toisen maailman mestaruutensa. Sweden is going to win 5-4. Niin paljon, että Ruotsi ei sieltä enää nouse. I'm rooting for Sweden. They're gonna get enough goals, don't worry. Sitten tulee Jimi Eriksson Valliin. Pomppukiekko. Suomesta pääsevät väliin. Sami Lepistö taklataan. Suomi pääsee kuitenkin vasta hyökkäykseen. Poikittaa syöttö Mikko Koivulle. 2,5 minuuttia aikaa. Ruotsi on lannistunut. Mika Pyörä lataa! Se on lopun alkua! Se on lopun alkua! Suomalaiset iskevät 5-1. Ja tämä on nyt sellainen löylytys, kuulkaas ystävät rakkaat. Täällä yrittää Kai Kunnas hypätä kimppuun. Se on sellainen löylytys, että siitä ei parempaa yrittää enää voida saada aikaan. Tanssit ovat alkaneet. Katsokaa tätä tanssiriemua. Suomi iskee 5-1. 2.44 peliaikaa. On menossa kolmas näytös. Mika Pyörälä 57-16 on menossa kolmas näytös. Tähän ovat suomalaiset tehneet nyt sellaisen libreton, että siellä ei ole sinikeltaisella mitään mahdollisuuksia. Kruunun kurssi romahtaa. Sieltä tulee Pyörälä ja Viktor Fast on todettu myöskin tavalliseksi kuolevaiseksi tässä ottelussa. Nyt saatte nauttia, nyt saatte riemuita. 95, Ville Peltonen 3 maalia ja Timo Jutila 1 maali. Ja sitten Sjögren laukoo, saman tien Lajunen. Sieltä tulee sitten seuraavaa tilannetta. Lajunen painaa perään. Vajaa minuutti peliaikaa jäljellä. Pihlström! Tämä on valtaisa ryöpytystä! Tämä on ryöpytystä! Tämä on isku! Se ei ole isku vyön alle, se on isku maaliin! Antti Pihlström iskee 6-1! Valtaisaa peliä. Jokainen kuti menee häkkiin. Tämä on ilmiömäinen näytös Suomen leijona miehistöltä. 6-1, 56 sekuntia peliaikaa. Miettikää, 6-1 on taululla. Ja sieltä tulee seuraava maali. Lajunen tuo kiekon, pelaa sinne ja sieltä Pihlström napauttaa kuin konsanana 2008 kisoissa, jolloin Ruotsia vastaan iskettiin oikein toden teolla. Tuuletus myöskin vaihtoaitiossa. 56 sekuntia Suomen toiseen maailmaan. Ei jätä selittelyille sijaa. 2-1 Petri Nokelainen, 3-1 Niko Kapa, 4-1 Janne Pesonen, 5-1 Mika Pyörälä ja 6-1 Antti Pihlström. Vihdoin ja viimein se on totta. Vihdoin ja viimein se on totta. Vuonna 1995 silloin se tapahtui. 16 vuoden odotus on päättynyt. Se on päättynyt. Se on päättynyt. Se on päätetty. 6-1 on taululla. Matkalle on mahtunut paljon harha-askelia, matkalle on mahtunut paljon pettymyksiä, mutta tämä joukkue on ollut joukkue isolla kirjaimilla. Sitä ovat johtaneet, kokeneet Mikko Koivu ja Jarkko Immonen. Trioa on täydentänyt 19-vuotias Mikael Granlund, joka on soittanut aivan samanlaista henkiä, kun ovat soittaneet kaikki muutkin suomalaispelaajat. Petri Vehanen, 2 loistavaa peliä, välissä 0 peliä. Finaalissa 1 maali Vehasen hakemassa ja tämän me olemme täältä myös hakeneet. Tässä on totta kai palkintojen jakoseremonioita myöskin luvassa, mutta suomalaisten pelaajien iloon on todella hieno ja helppo yhtyä. Se vanha rakkaus, se ei kuulkaa ruostu. Se jatkuu, se kestää ja se kehittyy. Ja varsinkin tämän jälkeen, kun Suomi vei maailmanmestaruuden, niin jättääköhän se pienen rypyn siihen rakkauteen.
Mene ja tiedä. Olen sen verran vanhan liiton mies, että en kauheasti näistä oikein ymmärrä. Magnus Pääjärvi, Ruotsin ainoa maalintekijä, on Ruotsin joukkueen paras pelaaja. Hieno turnaus Edmontonin miehelle, tehot 2+7. Ja Suomen joukkueen paras pelaaja finaalin arvoisesti, Suomen joukkueen kapteeni Mikko Koivu. Täytyy sanoa, että jos joku pelaaja on taistelun ruumiillistuma, niin tässä on sellainen kaveri. Pyyteetöntä työtä, ei tarvitse loistaa sellaisissa paikoissa, missä ei tarvitse loistaa, eli parrasvaloissa. Tämä mies loistaa kentällä, näyttää joukkueelle esimerkkiä, johtaa joukkojaan niin kuin suomalaisen pelaajan pitää johtaa joukkojaan. Ja hän on tehnyt sitä täällä sananmukaisesti pystyssä päin. Suomen joukkueen pelaajista on All Starsiin valittu Jarkko Immonen. Se kerrotaan tähän myöskin. Ja sitten täällä palkitaan myös turnauksen paras pelaaja. Muistetaan se, että Jarkko Immonen voitti siis turnauksen pistepörssin, joka tietää sitä, että Jarkko Varvio, Saku Koivu ja Juha Ylönen saavat seurakseen 4. suomalaisen, joka voittaa MM-kisojen pistepörssin. Sitten on ottelun tuomariston muistamisen vuoro. Finaalin tuomitsivat Kanadan Darcy Burgell